Kesäkuu vuonna 13, meidän jengi oli melkein uus. Emme draftas, Janne arvosteli pelaajia. Jukke istui Marmaran pöydässä, hymy korvissa, ruuat sylissä. Henri pulkkasi, Jike tulkkasi emppua. Jos se kertoi jatkopeleistä, niistä rottamaisista eleistä, en mä tuolloin niistä tajunnut, annoin vain keppiä. Jona ja sä vaan hallille, me halutaan vaan palkintopallille. Mielessäni oli Nemo Nieminen, lätkä oli pienen Tampereen. Coachi huuti, äijät pelkäsi katsoa.